Mennään kattoo Dubrovskin näyttö. Näitäkäs saa myydyksi. Pitäis varmaan lopetella. Pitääs nyt saada jotain uutta ikkunaa. Anna ton olla. Ei se ole minkään arvonne, jos ei sulla ole tekijätiedossa. Yksi hyvä kauppa vielä. Muuta en pyytäisi. Ottaisit sen vaan pariksi päiväksi. Niin ei sitä kukaan muu ota. Otto, Ei se mitään, en mäkään ois sua tuntenut. etkä sotke täällä paikkoja. Okei. Mä oon aika varma, että se on Reeppini. Ilja Reep, haista paska. Huutokauppa on huomenna ja pitäisi päättää, että ostaako sen vai ei. Et sä nyt enää tommoseen ryhdy. Ainoa tapa tehdä rahaa on sijoittaa. Entäs 6,5? 6500. 6500 herra siellä takana. Sulla on hieno poika. Siinä on ihan kauppias aineesta. Mitä ikinä muutenkaan tehnyt meidän hyväksi. Mitä se meni?